Haukismäessä. Ja mä oon syönyt burgereita ympäri Suomea ja vähän ulkomaillakin, ja täytyy sanoa, että mä söin elämäni ehkä parhaimman burgerin eilen siellä. Niin siellä kun käy, niin joo, katsotaan. Tässä nähdään vähän pieni osa nähtiin tuossa lähetyksessäkin se kolarin loppuosa vielä tuossa. Mutta sitä ei tuossa se on viimeinen auto, mikä tuli tuohon nippuun, niin aika kova hyyti. Joo, nyt nähdään tuossa yksi pyörähdys ja sitten ai, siinä tullaan kyllä. Se oli kyllä paha. Siinä pyörähtää ensiksi Lasse Yrjänä ja sitten jää pahaan paikkaan. Ja ei kerkeä kato yhtään varoa. Ei, ja sitten sinne. Siinä ei ehditä vaan reagoida valitettavasti. Toi on paha, kun se tapahtuu tuossa